Terveiset tuon THL:stä, olen siellä tutkimuspäällikkönä iäkkäät, vammaiset ja toimintakykyyksikössä ja toivotan tervetulleeksi kaikki kuulijat myös sieltä netin kautta. Mä esittelen teille tänään niin THL:n tätä maakuntakierrosta varten työstämän alueprofiilin. Ja sen tavoite on tuoda niin kuin muutamien tunnuslukujen kautta esiin näitä kärkihankkeen teemoja. Että en käy kaikkia palvelurakenteeseen liittyviä tunnuslukuja läpi, vaan olen kerännyt sellaisia, joita tämä kärkihanke nimenomaan pyrkii viemään eteenpäin. Tällä alueella niin aamupäivällä tapasimme alueen toimijoita ja on jo monia asioita niin kuin saatu eteenpäin, mutta silti on syytä katsoa näitä tunnuslukuja tarkkaan maakunnittain, koska nyt tässä kärkihankkeessa tavoitellaan todella nopeaa muutosta. Ja tähän muutokseen niin oikeastaan meidät ajaa se, että väestö vanhenee niin nopeasti. Jos katsotaan tätä mun esityksen sisältöä, niin olen jakanut nämä kärkihankkeen teemat tällä oikeastaan viiteen osaan. Ensimmäisenä on asiakasohjaus. Asiakasohjaus joutuu vastaamaan siihen kysymykseen, että kenelle palveluja tarjotaan ja mitä palveluja tarjotaan. Ja samalla kun se asiakasohjaus ratkaisee sen kysymyksen, niin samalla asiakasohjauksen kautta käytetään iso osa kuntien ja tulevaisuudessa maakuntien ja valtion budjettivaroista, iso määrä euroja. Ja sen takia on tärkeää, että jokainen alue panostaa lisää kehitystä tähän asiakasohjaukseen, että nämä asiakasohjauksen mallit saadaan kuntoon. No, kärkihanke seisoo vahvasti kahdella jalalla. Toinen on tämä kotihoidon kehittäminen ja toinen on omais- ja perhehoidon kehittäminen. Ja läpileikkaavana teemana niin meillä on asiakaslähtöisyys. Palvelujen keskiössä on asiakas yksilöllisenä tarpeineen ja toiveineen niistä palveluista. Keskeinen resurssi on henkilöstö. Lähtökohtana on, että palveluja kotiin joustavasti. No, Lapissa, jos ensin katsotaan, että keille palveluja jatkossa järjestetään, niin yhdellä sanalla voisi sanoa, että kasvavalle joukolle ikäihmisiä. Yli 10 000 yli 75-vuotiaista niin on 2030 tämän maakunnan alueella niin lisää nykyiseen verrattuna. Jos ajatellaan sitä, että mitä tutkimukset sanoo, että minkälaisia henkilöitä tulevat 75 vuotta täyttäneet on, niin kaikki ei tietenkään tule tarvitsemaan palveluja heti, kun he täyttää 75 vuotta. Ja tutkimukset kertoo itse asiassa sen, että jatkossa ihmiset elää terveempiä ja toimintakykyisempinä ja ne toimintakykyiset elinvuodet lisääntyy. Mutta samalla tutkimukset kertoo myös sen asian, että kun ne terveemmät vuodet lisääntyy, niin todennäköisesti lisääntyy myös se aika, jolloin niitä palveluja tarvitaan ja sitä tukea sinne kotiin. Se, mikä on keskeistä tässä toimintakyvyn paranemisessa ja ikääntyvän väestön toimintakyvyn ylläpitämisessä, on se, että suunnataan riittävän aikaisin palveluja vielä hyväkuntoisille eläkeläisille, jotta heidän toimintakykynsä vahvistuu ja saa siihen tukea siihen toimintakyvyn ylläpitämiseen. Se täytyisi aloittaa heti. Meillä on tätä väestöä jo paljon, joille näitä tällaisia palveluja niin pitäisi tarjota. Kaikki nämä ennaltaehkäisyyn käytetyt eurot niin tutkimusten mukaan maksaa itsensä takaisin jatkossa. No sit kolmas semmoinen seikka, mikä liittyy tähän 75-vuotiaan väestön kasvavaan määrään, niin on läheisapu. Et nyt jos ajatellaan, että ihmiset entistä parempikuntoisena ikääntyvät ja meillä on entistä parempikuntoisia eläkeläisiä, niin he on iso läheisavun resurssi jatkossa. Eli meillä on yhteiskunnassa tulossa tämmöinen läheisavun kasvava resurssi, joka on syytä ottaa huomioon ja käyttöön. Mä aloitan tuosta asiakasohjauksesta. Nyt kun resurssit niukkenee, niin tarvitaan parempaa palvelutarpeen arviointia ja sillä tavalla saadaan asiakkaan kannalta aikaan oikeudenmukainen lopputulos, jolla voidaan tavoitella myös niitä
taloudellisia säästöjä. Se tarkoittaa, että asiakas saa riittävät palvelut, ei palvelua varmuuden vuoksi ja useammin ensin lyhytaikaista palvelua ja kuntouttavaa palvelua, kuin että heti olisi säännöllinen pitkäaikaisen avun tarve. Pitää muistaa tässä kohtaa, että jos se palvelujen tarvitsemisen aika pitenee, niin useimmin sinne palvelujen alkupäähän niin voidaan asiakasohjauksella ohjata henkilö sellaisten palvelujen piiriin, jotka on esimerkiksi ryhmämuotoisia palveluja tai yritysten tai järjestöjen järjestämiä palveluja. Jos katsotaan, että miltä tämä asiakasohjauksen tilanne näyttää, niin Lapin alueella. Minulla on esittää teille THL:n RAI-vertailukehittämisen aineistosta kerättyjä tuloksia. Ja tässä on nyt semmoinen tilanne, että nämä on ensiarviot, eli se tilanne, kun asiakas tulee sinne asiakasohjauksen piiriin. Ja tässä kuvassa on nyt kolme palkkia. Ja mä kiinnittäisin teidän huomioon siihen alimpaan, kaikista pisimpään palkkiin. Ja siinä tämä tummempi violettiosuus on sellaiset henkilöt, joilla on itsenäinen arkisuoriutuminen arvioitu, eikä muistiongelmaa. Ja heitä on aika paljon tässä kotihoidon ensiarvioinneissa. Tämä ei tarkoita sitä, että siellä on terveitä ihmisiä kotihoidossa, vaan tämä tarkoittaa, että jokaisella on tietysti yksilöllinen palvelutarpeensa. Mutta tässä, kun tämä ryhmä on näin iso, niin jää pohtimaan, että onko asiakasohjauksella käytettävissä riittävästi sellaisia ensivaiheen matalan kynnyksen palveluja. Olisiko esimerkiksi vertaistoimintaa tai jotain ryhmämuotoisia päiväkeskustoimintatyylisiä palveluja, niin riittävästi alueella tähän alkuvaiheeseen. Mutta tässä kohtaa minun on pakko sanoa, että tämä Lapin profiili ei paljon poikkea muiden maakuntien vastaavista profiileista, vaan tämä tilanne tämän asiakasohjauksen alkupäässä niin on aika samanlainen maakunnasta toiseen. No sitten jos katsotaan nämä ensiarvioinnit niin ympärivuorokautisen hoidon osalta, niin tästä voisi sanoa, että ympärivuorokautinen hoito Lapin alueella pääsääntöisesti kohdistuu muistisairaille. Se, mitä tästä huomaa, niin kun näitä eri maakuntien profiileja vertaa keskenään, niin on se, että Lapin alueella palveluohjaus toimii hyvin tämän kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon välillä keskiverrosti. Tämä keskimmäinen pylväs, niin siellä on aika paljon näitä harmaalla olevia, jotka on, heillä on huono kognitio, eli he ovat jo pidemmälle muistisairaita. Ja tämä osuus on Lapissa aika iso ja se on niin kuin parempi kuin muissa maakunnissa. Eli ympärivuorokautinen hoito keskittyy pääasiassa muistisairaisiin. Se, mitä jo verrattuna joihinkin toisiin maakuntiin, niin tästä voisi sanoa, että tuosta keskimmäisestä pylvästä kyllä osa, jotkut maakunnat vielä pystyy kotihoidossa, niin nämä henkilöt, tämänkuntoiset henkilöt hoitamaan. No, asiakasohjauksessa on kärkihankkeessa kolme kehittämisen haastetta. Ne on tämä toimintakyvyn tukeminen. Löytääkö vielä hyväkuntoiset eläkeikäiset niin itselleen sopivia palveluja ja toimiiko ohjaus näihin palveluihin tällä alueella? Toinen on se, että jos palveluja tarvitaan se nykyistä pidempi aika, niin kiinnitetään huomiota siihen palvelutarpeen alkupäähän. Onko riittävästi lyhytaikaisia ja kuntouttavia palveluja? Että jatkossa entistä harvemmalla on heti siinä palvelutarpeen alkuvaiheessa niin säännöllisen pitkäaikaisen avun tarve. Ja kolmantena on tämä läheisavun merkittävä resurssi, joka tällä alueella kyllä on hyvin otettu huomioon, että tällä Lapin alueella on paljon omaishoitoa. Ja se merkitsee sitten sinne asiakasohjaukseen sitä, että myös tätä läheisten jaksamista niin on seurattava, jos he usein on itsekin eläkeikäisiä nämä auttajat. Paremmalla palveluohjauksella tavoitellaan tietysti myös säästöjä, mutta se on oikeudenmukainen tapa arvioida sitä säästömahdollisuutta, koska silloin asiakkaan saamat palvelut perustuvat hänen palvelutarpeensa selvittämiseen. Henkilöstö tarvitsee tukea
ja koulutusta toimintakyvyn parempaan mittaamiseen ja parempaan palvelutarpeen arviointiin, joka on osa tätä asiakas- ja palveluohjausta. Ja sitten kärkihankkeessa asiakasohjauksessa on muutamia erityisryhmiä, joihin niin kuin tässä hankkeessa kiinnittäen erityistä huomiota. Ensimmäinen on muistisairaat, ja niitä Lapin alueella oli aika paljon ympärivuorokautisessa hoidossa. Muistisairaiden kotihoito on varmasti sellainen, joka tällä alueella niin tarvii uusia toimintatapoja ja mahdollisuuksia. Toinen on monia palveluja samanaikaisesti tarvitsevat ja paljon terveydenhuollon päivystystä käyttävät. Ja mulla on tuossa myöhemmin vastauksia siitä, että miten tämän alueen kunnat on vastannut, että miten näitä erityisryhmiä huomioidaan asiakasohjauksessa. Nämä on haasteellisia ryhmiä koko valtakunnankin näkökulmasta. Jos sitten siirryn tähän kotihoitoon, niin kärkihankkeen tavoitteena on, että jatkossa meillä on monipuolisempia, kohdennettuja, lyhytaikaisia ja kuntouttavia palveluja kotiin tarjolla. Ja tähän on kerännyt nyt ne tulokset, jotka tämän alueen kunnat on vastannut vanhuspalvelujen seurantakyselyyn, kun THL on lähettänyt tämän kyselyn kaikkiin kuntiin ja toimiyksikköihin. Ja jos käydään vähän läpi, niin tehostetun palveluasumisen kohdalla on yleisesti arvioitu, että sitä on riittävästi. Tosin Tornio ja Muonio on arvioinut riittämättömästi, eli nämä vastaukset jonkun verran hajoaa. Tavallista palveluasumista on alueella selvästi niukempin teidän omien arvioiden mukaan, ja kotihoitoa on pääosin riittävästi, mutta Keminmaa ja Sodankylä on arvioinut, että sitä on vain kohtuullisesti. Iäkkäiden perhehoito on koko alueella vähän. No varmaan se keskeinen haaste on erilaisen palveluasumisen kehittäminen ja kotihoidon palvelujen riittäminen jatkossa. Ja nyt kun vanhusväestön määrä entisestään kasvaa, niin kysymyksenä on, että riittääkö erilaiset asumisen vaihtoehdot tällä alueella niin tukemaan kotona asumista. Ja pitäisikö niitä kehittää? Ja tähän kehittämiseen tämä kärkihankkeen kokeiluhankekin tähtää. Jos katsotaan sitten sitä, että kuinka paljon tällä alueella 75-vuotiaat asuu kotona, niin Lappi on tuollaista keskikastia näissä ylipäätään maakuntien välillä ei ole kovin isoja eroja näissä kotona asuvien määrissä, mutta Lappi on tuommoista keskivertoaluetta. No sitten, jos katsotaan sitä, että nämä kotona asuvat, jotka saa kotihoidon palveluja, niin miten nämä käynnit asiakkaan luona jakautuu sen asiakkaan palvelun intensiteetin mukaan. Eli tuo ylimmäinen pylväs on se ryhmä asiakkaista, jotka saa aika intensiivistä kotihoidon palvelua. Ja se on Lapissa 13%, koko Suomessa 12%, eli aika keskiarvoinen. Tarkoittaa sitä, että paljon palveluja tarvitsevillakin on mahdollisuus asua kotona. Tämä luku on huomattavasti isompi joillain alueilla, jotka on lähtenyt voimakkaasti kehittämään kotihoitoa ja siirtämään laitoshoitoa enemmän kotihoitopainotteiseen suuntaan, ja se on 19%kin joillain alueilla. Mutta tämä Lapin tulos on niin kuin tämmöinen keskiverto. Et se ei ole ollenkaan huono, tässä on myös niin kuin paljon pienempiäkin lukuja. Vaikuttaa siltä, että Lapissa niin asiakasohjaus kuitenkin toimii kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon välillä niin kotihoitopainotteisesti. Sitten lähdettiin miettimään sitä, että tutkimukset osoittaa, että kotihoito ja kotihoidon työntekijöillä on aika vähän aikaa siihen asiakaskontaktointiin. Että noin puolet kotihoidon työn ajasta menee muuhun kuin varsinaiseen siihen asiakkaan kanssa tehtävään työhön. Ja me on tähän kerätty semmoisia, joita jälleen kerran te olette itse vastannut tällä alueella, että miten te olette arvioinut tätä kahden eri asian riittävyyttä. Toinen on tämä, että onko kotihoidon henkilökunnan käytössä teknologisia välineitä, jotka auttaa. Ja tässä on harmailla valtakunnan pienin ja suurin arvo, ja punaisella on sitten se Lapin maakunnan arvo, ja näyttää siltä, että teknologian puolella on vielä kehitettävää, on mahdollisuus ottaa erilaisia laitteita ja käytäntöjä käyttöön.
Sen sijaan tuossa apteekin lääkeannosjakelun puolella niin ollaan tuollaista keskivertokäyttäjäkuntaa. Sielläkin on mahdollisuus vielä parantaa. Kolmantena on tämä läheisapu, joka täydentää kotihoidon palveluja. Lapin alueella niin miltei 3/4 kotihoidon asiakkaasta niin saa apua myös läheisiltään. Ja tämä on aika hyvä tulos. Joillain alueilla nämä on noin puolet asukkaista. Tämä on yksi korkeimmista tuloksista niin kuin läheisavun suhteen. Tuo THL:ssä jäätiin miettimään, kun näitä profiileja tehtiin, että tämä läheisapu ympärivuorokautisessa hoidossa on huomattavasti pienempää. Ja me mietittiin sitä, että mikä läheisten käyttäytymisessä niin kuin muuttuu silloin, kun se omainen siirtyy sinne ympärivuorokautisen hoidon puoleen, koska tämä läheisavun merkitys kotihoidossa on näin iso. Ja se on varmaan semmoinen, mitä ympärivuorokautisen hoidon käytäntöjen kautta voitaisiin tutkia. Lopuksi kotihoidosta tämmöinen tietoisku. Nyt ensi vuonna laajennetaan tuntuvasti veteraanien kotihoidon palveluja ja siihen kohdistetaan yli 40 miljoonaa euroa. Ja tämä on semmoinen raha, jota kuntien aktiivisesti pitää ryhtyä hakemaan ja käyttämään nyt sitten korvamerkittynä tälle käyttäjäryhmälle. Määräraha on kohdennettu avopalvelujen, kotikuntoutuksen ja erilaisten kuntoutuspalvelujen järjestämiseen. Jos sitten siirrytään tähän omaishoitoon. Omaishoito tulee laajenemaan ja kärkihankkeen tavoitteenakin on vahvistaa omaishoitoa ja omaisauttajan tukea. Lapin alueella niin on yksi korkeimmista omaishoidon tuen saajien prosenttiosuuksista yli 75 vuotta täyttäneissä. Se ei ehkä näy ihan niin hyvin tästä meidän diasta, mutta sielläkin näkyy, että hyvin paljon 75-vuotiaita on näissä omaishoidettavissa. Että tässä Lappi on ihan edelläkävijäalue. Hallitusohjelmassa nyt tänä vuonna panostetaan omaishoitoon. Tästä eteenpäinkin vuosittain 90 miljoonaa euroa niin on kohdistettu omais- ja perhehoidon vahvistamiseen. Ja nämä rahat on kunnilla käytössä ja toivotaan, että ne ohjautuu kunnilta sitten tukipalvelujen ja hoitajien määrän lisääntymiseen. Ja nyt näitä rahoja on myös mahdollista käyttää sellaisille omaishoitajille, jotka ei ole tehnyt omaishoidosta sopimusta kunnan kanssa, vaan he ovat niin kutsutusti epävirallisia omaishoitajia. Näitäkin omaishoitajia voidaan tällä rahalla tukea. Jos sitten katsotaan, että millaista tukea tutkimusten mukaan omaisille tarjotaan, niin eniten THL on selvittänyt vuonna 2012, että mitä tukea omaishoitajat saivat, ja suurin ryhmä on palveluohjaus, se on yleisin tukimuoto. Koulutusta ja neuvontaa ohjausta on seuraavaksi yleisin. Eli tämmöiseen koulutukseen ja palveluohjaukseen tämä omaishoitajien saama tuki kallistuu. Se on hyvin vähän niin kuin kuntoutuspalveluja, mikä on tuo vaalean vihreä sektori tuolla ylhäällä. Jos sitten mietitään, että mitä tutkimusten mukaan, niin mistä meillä on tutkimusnäyttöä, mitkä on osoittautunut niin kuin vaikuttaviksi keinoiksi tukea omaishoitajia, niin, ja näitä tietysti sitten toivoisi, että kunnat lisäävät, niin ensimmäinen on tämä ryhmämuotoiset palvelut. Sopeutumisvalmennuksesta on tutkimusnäyttöä. Sopeutumisvalmennus sairauden alkuvaiheessa, muun muassa muistisairailla, niin pidentää sitä aikaa, jonka pystyy hoidettava kotona asumaan ja parantaa hoitajan jaksamista. Sitten on erilaiset ryhmämuotoiset palvelut päiväkeskustoimintana. Näistäkin on tutkimusnäyttöä, että jo muutaman viikkokerran päiväkeskustoiminta niin vähentää omaishoitajan kuormitusta ja vaikuttaa siihen, että milloin hoidettava joutuu laitoshoitoon. Sitten on tietysti Suomessa keskeinen tukea vapaiden pitämiseen, koska puolet omaishoitajista jättää vapaansa pitämättä ja se on semmoinen jatkuvasti keskeinen aihe, että miten voidaan paremmin tukea sitä vapaan aikaista hoitoa. Ja yksi tällainen vaihtoehto olisi tämä perhehoito, jota kärkihankkeessa nyt edistetään, ja siihen tätä rahoitustakin on myönnetty. Tätä perhehoitoa omaishoitajan vapaa-aikaisena hoitona voitaisiin lisätä. Myös kuntoutuksesta on vaikuttavuusnäyttöä.
Niin sitten tähän läpileikkaavaan teemaan asiakaslähtöisyyteen, jossa THL:ssä ollaan lähdetty kysymään asiakkailta, että mikä heidän mielestään on laadukasta palvelua ja millaisia palveluja he ovat saaneet, mikä on asiakkaan näkökulmasta asiakaslähtöistä. THL on toteuttanut ASLA-tutkimuksen, jossa kysyttiin ikääntyneiden hoidon asiakkailta niin heidän mielipiteitään. Ja mä nostan tässä esityksessä kaksi asiaa. Siellä oli useampia asioita, joita kysyttiin, mutta esiin. Ensimmäisenä on kysymys siitä, että saanko nopeasti apua, jos sitä tarvitsen. Ja kun näitä vastauksia verrataan, niin kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon asiakkaiden välillä, niin molemmista yli 90% asiakkaista vastasi, että he saa nopeasti apua, jos tarvitsevat, mutta näiden hoitomuotojen välillä ei ole eroa, eli yhtä usein kotona ja ympärivuorokautisessa hoidossa koetaan, että saa apua. Toisena me kysyttiin, että osallistuuko asiakas hoitonsa suunnitteluun tarvittaessa sitten läheisten tai omaisten tukemana. Ja tässä asiassa on suurehko ero kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon välillä. Kotihoito on niin kuin näiden vastausten perusteella niin harppauksen edellä tässä asiakaslähtöisyydessä. Että huomattavasti suurempi osa kotihoidon asiakkaista osallistuu itse siihen hoitonsa suunnitteluun. Vaikuttaa siltä, että asiakkaalta tuleva viesti on se, että aika hyvällä tiellä kotihoidon suhteen ollaan. Jos sitten tästä asiakaslähtöisyydestä katsotaan, että mitä kunnat on vastanneet. Vanhuspalvelulaissa kysyttiin, että kohdistavatko kunnat tämän vastuutyöntekijän joillekin keskeisille asiakasryhmille, jotka käyttää paljon apua tai heillä on iso avun tarve. Ja ensimmäisenä ryhmänä tunnistettiin hauraat iäkkäät henkilöt, jotka asuu yksin ja heillä on runsaasti kotiin tuottavia palveluja. No, Rovaniemen vastausta meillä ei ollut, se puuttui, mutta ylipäätään se tulos, mikä tästä vastauksesta saatiin, niin vastuutyöntekijän nimeämisessä on paljon hajontaa. Osa kunnista tällä alueella niin nimeää tämmöisen vastuutyöntekijän aina. Ja sitten siellä oli kirjo muita vastauksia, joka kuvaa sitä, että tavallaan toimintakäytännöt ei ehkä tämän asian suhteen vielä ole kovin yhtenäiset. Yleisin vastaus koko maassa on, että aina nimetään tällaiselle henkilölle vastuutyöntekijä. Toisena ryhmänä meillä oli nämä omaishoidon tuella hoidettavat henkilöt, joilla oli suuri avun tarve. Ja tällä alueella, Lapin alueella, niin 6 kuntaa nimeää aina sen vastuutyöntekijän, mikä on myös koko maassa yleisin vastaus. Mutta edelleen tässäkin oli jonkun verran hajontaa. Ja kolmantena ryhmänä on nämä iäkkäät, jotka käyttää paljon sairaaloiden päivystystä. Ja tässä ehkä Lapin alueella niin ollaan ehkä kiinnitetty tähän jollain tavalla enemmän huomiota, koska selvästi useammin kuin valtakunnallisesti niin Lapissa tällaisille päivystystä käyttäville henkilöille niin nimetään tämä vastuutyöntekijä. Vielä muutama sana henkilöstöstä. Edelläni olen esittänyt, että kärkihankkeessa tavoitellaan sitä, että palvelujen pitäisi kohdentua tarpeen mukaan. Niin silloin myös sit henkilöstöresurssin niin pitäisi kohdentua asiakkaiden tarpeiden mukaan. Ja tähän me ollaan kerätty 2 eri tietolähteestä Lapin alueen tilanne. Tuossa ylimmässä pylvässä, mikä on violetilla, niin siinä on kaikki iäkkäiden hoidon henkilöstö. Se on jaettu kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon henkilöstö ja vaaleampio ympärivuorokautisen hoidon henkilöstö ja tummemmalla sitten kotihoidon henkilöstö. Ja sitten tuossa vihreällä tuolla alhaalla niin on toi kaikki asiakkaat. Ympärivuorokautisen hoidon asiakkaat on toi kaikista vaalein vihreän palkki. Sitten keskellä siinä palkissa on toi ne kotihoidon asiakkaat, jotka käyttää aika intensiivistä kotihoitopalvelua, heillä on aika paljon avun tarvetta. Ja sitten tummimmalla vihreällä on vähän kevyemmän palvelun tarvitsevat kotihoidon asiakkaat. Ja jos tätä nyt arvioi, niin tämä ei hirveästi poikkea muiden maakuntien vastaavista profiileista. Ehkä tästä semmoinen jää mieleen, että Lapin alueella niin
vähän vähemmän on henkilöstöä suhteessa tähän intensiivistä palvelua tarvitsevien määrään. Mutta se, mikä tässä niin kuin päällimmäisenä valtakunnallisestikin huomioidaan tai jää huomioksi, niin on se, että miten henkilöstöresursseja jatkossa kohdennetaan. Että tällä hetkellä suurin osa henkilöstöstä on sidottu sinne laitoshoitoon ja tehostettuun palveluasumiseen. Mutta nämä asiakasmäärät, kun väestö vanhenee, niin tulee voimakkaasti lisääntymään täällä kotihoidon puolella. Varmasti sinne sitä henkilöstöresurssejakin jatkossa on kohdennettava enemmän. No jos sitten katsotaan vielä, mitä tuloksia meillä on hoidon laadusta. Kun sote-uudistuksen myötä niin asiakkaan valinnanvapaus lisääntyy, niin hoidon laadun mittareita on samalla kehitettävä. Ja toisaalta on mietittävä sitä, että mitkä tekijät vaikuttavat siihen hoidon laatuun, mitkä on laadukasta hoitoa. Ja sitten toisaalta sitä, että miten niitä mitataan ja miten niistä kerrotaan niin kuin asiakkaille. Ja THL on tehnyt tässä tämän ASLA-tutkimuksen, joka on tämmöinen ensimmäinen kyselytutkimus, ja sen perusteella mitä vanhukset itse on vastannut näistä saamistaan palveluista, niin kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon välillä niin ei ole suurta laatueroa. Yhteenveto näistä kärkihankkeen teemoista on se asiakasohjauksen kohdalla, että huomio sinne palvelutarpeen alkupäähän, tarvitseeko asiakas pitkäaikaista säännöllistä palvelua vai lyhytaikaista kuntouttavaa palvelua, ja onko näitä palveluja saatavana niin kuin riittävästi tällä alueella. Kotihoitoon tavoitellaan monipuolisempia palveluja ja lisää niitä lyhytaikaisia ja kuntouttavia palveluja. Omaishoito tulee laajenemaan ja läheisauttajan tukea vahvistetaan. Ja asiakkaan näkökulmasta niin itsemääräämisoikeus siellä kotihoidossa näyttää toteutuvan parhaiten. Ja henkilöstövoimavaratkin on kohdennettava asiakkaiden tarpeiden mukaan. Lapin alueelta yhteenvedossa nostaisin sellaiset asiat esiin. Ensimmäisenä sen, että Lapin alueellakin, vaikka etäisyydet on pitkiä, niin kuin tuossa alussa kuultiin, niin on kuitenkin saatavana intensiivistä kotihoitoa paljon palveluja tarvitseville ihan samalla tavoin kuin muuallakin Suomessa. Mutta edelleen palvelurakennetta on mahdollista kehittää kotihoitopainotteisemmaksi, ja siitä meillä on niitä maakuntia esimerkkinä, jossa se on jo tapahtunut. Erilaisia asumisvaihtoehtoja varmaan tämän kotihoidon tueksi niin kuin tarvittaisiin lisää, kun ikääntyneiden väestömäärä kasvaa. Ja perhehoito on yksi tämmöinen mahdollisuus, jossa voidaan se asuminen ja palvelujen käyttö niin yhdistää. Ja tämä perhehoito on sellainen palvelumuoto, jota voidaan lisätä aika nopeasti, koska se ei vaadi kovin isoja alkuinvestointeja toteutuakseen. Kiitos. Kiitoksia, Sari. Patko se edellisen kalvon vielä? Mä olisin kysynyt muutaman tuota asian. Sä sanoit, että siellä meillä on muutamia alueita, joissa on 19% jopa se kotihoito. Eikö niin? Maakuntia. Niin. Joo. Etelä-Karjala on varmaan yksi, mutta mitä muita? Siellä oli, mä muistan niitä ulkoa, mun on pakko sanoa näin, mutta mä oon tehnyt niin monta profiilia nyt ihan peräjälkeen, mutta siellä on muutamia muitakin. Joo. Onko siellä muita sellaisia, joissa on niin pitkiä näitä välimatkoja? Se oli mun mielestä yllättävää, että nämä kaikki alueet, joissa tämä kotihoito, erikoisesti tämä intensiivinen kotihoito on aika niin kuin isolla osalla, niin ne on sellaisia alueita, missä nämä etäisyydet on aika pitkät. Et esimerkiksi Uudellamaalla tämä oli huomattavasti matalempi, okay, tämä intensiivisen kotihoidon osuus. Et kyllä tässä niin kuin kysymys on aika pitkälti käytännöistä ja siitä, että kuinka paljon sitä ympärivuorokautista hoitoa on purettu. Joo. Toinen, mikä jäi tuosta mietityttään, oli se omaisten osuus siellä ympärivuorokautisessa hoidossa. Niin kuin sä sanoit, että meillä oli se pienempää. Et tietysti ne meillä sijoittuu tiettyihin keskuksiin nämä. Joo, teillä ei ollut se pienempää, vaan se on semmoinen, mitä me pohdittiin. Siitä meillä ei ole tutkimustulosta, koska siitä ei kerätä tietoa, mutta kotihoidon osalta oli tämä tutkimustulos, että se on Lapin alueella enemmän kuin keskimäärin tämä läheisapu siellä kotona hoidettavilla kotihoidon asiakkailla. Mutta siitä me jäätiin vielä pohtimaan, että miksi se
ympärivuorokautisen hoidon puolelle ei siirry se tavallaan se läheisten toimintatapa, mutta siitä mulle ei ole maakuntatuloksia. Mutta toisaalta ne ympärivuorokautiset hoitoyksiköt on keskittynyt sitten pitkien matkojen päähän niistä kotoa. Varmaan juuri näin, että siinä menetetään tätä läheisyyttä. Meillähän on joissakin kunnissa ei ole edes niitä, niitä ympärivuorokautisia paikkoja, että pitää lähteä sitten omaisten pitkän matkan päästä, että varmaan se päivittäinen osallistuminen on hankalampaa. Olettaisin, että tämä on yksi syy kyllä. Oliko täällä tuota niin kommentteja nyt tai kysymyksiä? Ei. Ei. Sitten me päästetään meidän muutosagentti kertomaan, että mitä me aiotaan tehdä.